Se on ollut puolisen vuotta niin kuin semmoinen, joka toistuu ja tulee uudestaan ja tulee ajoittain ihan tuskainen olo, että pitäisikö siihen nyt vielä joku uusi kulma löytää. Että. Kauan pitää puurtaa, että semmoinen niin kuin pystyy yhdistämään monta juttua samaan. Kyllähän rutiini on paljon. Siis on tavallaan niin kuin päässä on jo niin kuin mekanismeja, jotka tuottaa tietystä aineksista, yhdistelee niitä ja pyrkii löytämään mielettömiä yhdistelmiä. Hauskuushan löytyy siitä, että se ei niin kuin niksahda heti kohdalleen, vaan sitä joutuu vähän väkisin puristamaan. Juha Hietasen vieraat siinä Turun Sanomien pilapiirtäjä Jyrki Vainio ja Ilta-Sanomiin piirroksia tekevä Timppa. Hän on Timo Mäkelä, noin niin kuin ristimä nimeltään. Yle Puhe. Alkaa olla puolipäivä käsillänsä 12 uutisten jälkeen. Saadaan tähän sitten Lindgren taas Sihvonen tuosta ohjelmasta vieraaksi. Ja Sakari Sirkkanikin, Politiikkaradion toimittaja, kävi kysymässä, että pääsisinkö kertomaan. Oli niin tohkeessa ja touhuissaan tulevasta Politiikkaradiosta, joka puolen tunnin kuluttua alkaa. Mä sitten tulen vaan heti puolen päivän uutisten jälkeen, jotka alkavat nyt. Yle Uutiset kello 12. Joukko SAK-laisia liittoja on koolla pohtimassa kantaansa yhteiskuntasopimukseen. Talousasiantuntija pitää epäilyttävänä Nokian renkaiden nykyjohdon optioiden myyntiä ennen rengastestivilpin tulosten julkistusta. Etelä-Korea sanoo vastaavansa ankarasti, jos Pohjois-Korea uhkaa sitä sotilaallisesti. Sää on pääosin poutainen ja lämpötila on suuressa osassa maata pakkasen puolella. Yle Uutisten kello 12 lähetys, toimittajana Markku Lehtimäki, hyvää perjantain puolta päivää. Moni SAK-lainen liitto pohtii tänään kantansa yhteiskuntasopimukseen. Muut keskusammattijärjestöt sekä työnantajajärjestöt ovat sopimuksen jo hyväksyneet, samoin maan hallitus. Studiossa on politiikan toimittajamme Olli Lindqvist. Onko näitä SAK-laisilta liitoilta jo saatu vastauksia? No jotain tietoja on aamun aikana tullut ja kokouksia on luvassa vielä pitkälle iltapäivään, mutta aamulla kuultiin, että Ilmailualan unioni ja Suuri teollisuusliitto Paperiliitto ovat valmiita käymään neuvotteluja tämän sopimuksen pohjalta. Eilen jo kuultiin, että julkisten ja hyvinvointialojen liitto on myös mukana. Se oli tärkeä liitto, koska tässähän on useita toimenpiteitä, jotka rokottavat nimenomaan julkisen sektorin työntekijöitä. Mutta kuunnellaan tähän Paperiliiton puheenjohtajan Petri Vanhalan kommentit tämän aamun kokouksen jälkeen. Paperiton hallitus teki juuri päätöksen, että Paperiton on valmis käynnistämään neuvottelut kilpailukykysopimuksesta. Ja sitten itse ratkaisut, me tehtiin myös päätös siitä, itse ratkaisu sitten sopimuksessa olosta, Unkaralosta, niin tulee 31.5. Mutta me aletaan neuvottelemaan joka tapauksessa. Ennen kuin neuvottelut alkaa, niin maan hallituksen pitää olla niin kuin hyvin selkeä, mikä on niiden suhtautumia leikkauslistoihin. Mistä ne meinaa leikkaa, mistä ei. Se pitää tulla niin kuin selvästi esille. Tänään ovat kolme myös tärkeät, AKT ja Metalliliitto. Olli, onko niistä kuulunut vielä mitään? No, AKT on luvannut kertoa tiedon kello 14 alkavassa tiedotustilaisuudessa. Ja vaikutusvaltaisen Metalliliiton kantaa odotellaan myös. Metallin hallitus on ollut koolla aamu 10 lähtien, mutta kokous jatkuu edelleen ja saattaa vielä kestää hyvän aikaa. Se AKT:ltä on kuultu jo niin monta kertaa tässä matkan varrella, että he eivät tule tähän mukaan, niin sehän olisi melkoinen yllätys, jos he kello 14 ilmoittaisivat olevansa sittenkin mukana. Eli ei ole, odotus on, että AKT ei lähde mukaan, mutta Metalliliiton mukanaolo on kyllä ihan välttämätöntä. Niin, mitä jos Metalliliitto sanoo, ei kaatuuko sitten tosiaan koko yhteiskuntasopimus? Sopimus ei kaadu vielä siihen, että AKT jää ulos tai jos ulos jää muitakin SAK-laisia liittoja. Eilen kuultiin, että elintarviketyöläiset eivät lähde tähän mukaan, mutta Metalli on maan suurimpana teollisuusliittona aivan avainasemassa. Metallilla on jäseniä lähes 150 000, että ilman Metallia tätä sopimusta tuskin saadaan aikaan. Lopullinen Metalliratkaisu saadaan iltapäivällä ja itse asiassa lopullinen ratkaisu ylipäätään SAK:n osalta saadaan vasta maanantaina, kun SAK:n hallitus on koolla. Kuulemme sitten myöhemmin iltapäivällä näitä liittojen vastauksia. Kiitos, Olli Lindqvist. Alkoholin myynti laski viime vuonna lähes 3% edelliseen vuoteen verrattuna. Väkevissä juomissa laskua oli 3,1% ja viineissä 2,5%. Rosé ja kuohuviinit olivat entistä suositumpia. Valtion alkoholijuomayhtiö Altia ylsi viime vuonna yli 23 miljoonan euron voittoon, kun toissa vuoden voitto jäi vajaaseen 18 miljoonaan. Liikevaihto laski lähes 430 miljoonasta noin 380 miljoonaan.
Liikevaihdon arvioidaan laskevan edelleen tänä vuonna. Talousprofessori Heikki Niskakangas pitää Nokian renkaiden nykyjohdon optioiden myyntiä epäilyttävänä. Nokian renkaiden nykyjohto myi 600 000 euron optiot ennen rengastestivilpin tulosten julkistusta, kirjoittaa Helsingin Sanomat. Kauppaa kävivät nykyisen johtokunnan 9 jäsentä ja sisäinen tarkastaja. Näin Aalto-yliopiston kauppakorkeakoulun emeritusprofessori Heikki Niskakangas Yle Radio 1 Ykkösaamussa. Tietysti se näyttää pahalta. Se näyttää pahalta eettisesti, mutta siinä on myös lainsäädännöllisiä duubioita siitä syystä, että sisäpiiri ei saisi käyttää kaupoissaan hyödyksi sisäpiiritietoa. Niskakangas arvelee, että Nokian renkaiden hallituksen jäsenet eivät ole olleet tietoisia rengasvilpistä. Nokian renkaat on tunnustanut lähettäneensä vuosien ajan testeihin paranneltuja renkaita. Sitten ulkomaille. Koreoiden väliset suhteet ovat jälleen jännittymässä. Pohjois-Korea on määrännyt maan ydinaseet käyttövalmiuteen. Etelä-Korea lupaa puolestaan vastata ankarasti, jos sitä uhataan sotilaallisesti. Taustalla on YK:n päätös Pohjois-Korean vastaisten pakotteiden tiukentamisesta. Pohjois-Korean televisiossa riemuittiin, kun maa ampui 6 lyhyen kantaman ohjusta Japanin mereen eilen. Nyt asepelotetta on kovennettu. Pohjois-Korea on määrännyt ydinaseensa käyttövalmiuteen. Uhkailuja ei katsota hyvällä, lähellä eikä kaukana.